Vilka är dina intryck från den här kampanjdagen, Thomas? Det är snöiga intryck. Vi har gått i bakslagets vintervädrets Västnyland och träffat folk, mest aktiva kamrater som är med i verksamheten redan. Det är mycket tal om Ukraina, mycket tal om skatteparadiserna, mycket tal om arbete i Europa och miljöfrågor. Det är nog roligt att vara ute och träffa folk. Sä osallistuit tämmöiseen seminaariin tuossa aamupäivällä Ilkka Kantolan kanssa. Oli aika syvällistä keskustelua. Ja siellä oli hieno Karjan työväentalolla loistava Ralf Ribbenin vetämä keskustelu, jossa oli näitä isoja Euroopan rakennekysymyksiä. Puhuttiin pankkien vallasta ja miten siihen päästään käsiksi. Puhuttiin EU:n roolista maailmanpolitiikassa Ukrainan kriisin johdosta. Puhuttiin arktisen alueiden kehittämisestä, ilmastonmuutoksen torjumisesta, mutta tällä porukalla oli kyllä tosi kiva keskustella ja aika paljon väkeäkin noin meidän olosuhteissa, että mitä siellä oli, pieni sali täynnä väkeä. Että, ja hyvin semmoinen kiinnostunut ja niin kuin poliittinen vakava meininki.